saatiin Venglaan viestin lähtee. On se aina kun 1000 Venglaa lähtee vastaan, niin kyllähän siinä niinku on tunnella korkealla siellä Kovatsetin kopisteellä, niin tuttuja Dagestan Jarro-IFstä, Denisova tietenkin, Printti M3 ja muutaman vuoden takaa, Vilma Vokruusetsäänä UKK-Kore näytti myös olevan. Kärkiletkassa tietysti Victoria Dagesta, Björnstad, IFK, Göteborg ykkösjoukkuessa. Tässä K-pisteellä kolme ensimmäistä. K-pisteellä oltiin parhaillaan ja mikä tämä K-pisteen idea oikein tässä, Kari, on? No itse asiassa K-pisteenhän on siinä mielessä jäänyt vähän elämään, eli aikoinaan tämä K-piste eli karttapiste tai kartan jakopiste, niin kuin se oli, niin silloin aikoinaan kartat jaettiin vasta siellä nykyään, se on toki lähdössä ja tästä tämä K-piste on sitten jäänyt elämään tänne suunnistusmaailmaan ja puhutaan yleisesti K-pisteestä, mistä sitten se varsinainen suunnistus on. Ja siinähän tässä Venloissa huomaat, että tuossa on myöskin screeningsuissa, että aika tiheää metsää mennään tuossa heti alussa K-pisteen jälkeen, ja sitten kun ilmakuvaa näette parhaillaan screenillä, niin Mäntymetsään polkua, ja tuossa näkyy aika hienosti tuo helmin alue. Mutta todellakin.